Rock and roll -tanssi on saanut alkunsa 50-luvulla. Yksi tunnetuimmista rock and roll -kappaleista on Jailhouse Rock, jonka teki hitiksi Elvis Presley. Seuraavaksi saamme nauttia mukaansa tempaavasta ja vauhdikkaasta tanssista. Jailhouse Rock, olkaa hyvät! Seuraavaksi näemme Petrin piirivalssi. Koreografian on suunnitellut Petri Kauppinen ja musiikkina on Trio Tökiät yhtyeen sovitus tutusta Junni Vainion kappaleesta Vanhoja poikia viiksekkäitä. Petrin piirivalssi, olkaa hyvät.